Tervetuloa seuraamaan videota Hailuodon talvisesta ympäriajosta mönkijöillä Sepon kanssa. Ajamme ensin jäätä pitkin kempeleen Vihiluodosta Hailuotoon, jonka jälkeen ajamme saaren pohjoisrantoja myötäillen saaren länsipäähän Marjaniemeen. Siellä syömme lohisoppaa ja tankkaamme mönkiä. Sitten ajamme Pöllän eteläpuolta pitkin Huikkuun ja sieltä epävirallista jäätietä pitkin Riutunkariin Oulunsalossa ja takaisin Vihiluodoon. Alkumatkalla käymme katsomassa Oulun elustan saaria ja merimerkkejä. Seppo kertoo mielenkiintoisia tarinoita niistä. Matkaa kertyy noin 120 kilometriä. Monesti ollaan menty tuosta, mutta se oli eilettäin tuossa Marjakar-ryhmässä, niin joku kysyi, että pääseekö tuosta liikkuva Marjakarsaareen, niin siellä jo piikkimiehet sanoi, että ei kannata kävellä. Kävellä tuota salamia enää, että kannattaa mennä Asiolahden kautta. Eli mennä tuosta vaan etätätä luomaan. Vasemmalla näkyy Marjakarsaaren edustalla pilkkijöitä. Lähestymme Oulun Kraaselia. Tätä ei pidä sekoittaa Haukiputaan edustalla olevaa samannimiseen saareen. Käynyt tuossa laavuun. En oo käynyt. Oulun Kraaselin laavu. Kraaselit, joo. Oulun Kraaseli. Tämä saari on puolestaan Pikku Kraaseli, ei kovin kaukana sitä isosta Kraaselista, jossa äsken käytiin. Tuo harmaa pikkumökki. Tuo. Niin. Se on Koskelaan vanha lohirengin mökki. Ai jaa. Ja tästä näkee suoraan Koskelaa siihen veen puhistamolle. Joo. Niin Koskela on iso talo aikanaan ollut ja sillä on ollut eensä parhaat rysäpaikat, lohirysäpaikat. Ja kesää asunut lohirenkit tuossa yhden niiden Koskelan poikien kanssa. Ne pojat on ollut viikon kerrallaan sillä apumiehenä. Joo. Ja kerran päivässä Oulusta on torilta tullut vene hakkeen lohen. Joo. Ja se on se lohirenki niin käynyt joka päivä kokkeen rysät ja sitten Oulusta on haettu kalaa. No niin, joo. Sitten kun se vaihto on ollut, niin täällä on heilutettu lyhtyä ja tuolla Koskelan rannalla näkee sen lyhyn. Joo.
että voi tulla vaihtoon. Niin, että pystyy näköyhteys olemaan. No, tässä ei ollut muita omisti Koskela tämä. Se on se Koskelan kyllä seurakuntatalo kotiin. Joo. Se on Koskelan vanha kartano ja ne omisti tämä saaren Koskela. Niin. Ja tuossa on meidän metästysseuran mökki. Aha, justiin. No niin. Joo. Mä oon siinä majoitun nyt taas jos mä oon jäitä, että pääsee hylkeen pyyntiin, niin mä siihen majoitun. Niin, joo. Tuohan on kiva paikka. Joo. Mihin asti, missä te pyydätte niitä hylkeitä? Tästäkö? Joo, tässä on tuossa karikko. Joo. Niin, se tykkää niillä olla. Nyt mennään kohti Laitakarin Pookia, historiallinen merimerkki. Aikamoinen tuuli ja myräkkä on nyt meneillään. Onneksi ei kuitenkaan ole lunta tossa, joka lentelisi tuosta jään pinnalta ja peittäisi kaiken näkyvyyden, että ihan kuitenkin pystytään menemään. Se nyt Laitakarista päästiin sitten jo saaren pohjoisosan turvaan tuulesta ja myräkästä, kunnes sitten Pöllän kohdalla törmättiin ahtojäihin. Siinä menikin sitten jo melkein tunti selvitessä niistä. Tuo railo oli kyllä tosi pitkä, että yritettiin etsiä sinne ylityspaikka, että päästäisiin tuonne. Tuossa näkyy Keskiniemen Pookikin. No siitä Seppo löysi kohdan, josta päästiin yli, jossa railo oli sen verran kapea, että mönkiä ja renkailla siitä pääsi. Nyt mennään kohti Keskiniemen Pookia, mutta päästäänkö sinnekään vielä, kun tulee lisää näitä railoja ja ahtojaita.
kyllä niin labyrintissä ajassa, että yrittää etsiä reittiä ja joutuu palailemaan aina takaisin. Mutta toivotaan, että Seppo meille löytää reitin tonne rantaan. No nyt Seppo ajaa tommoselle jäälautalle, että saa nähdä miten se pääsee sieltä pois ilman, että mönkiä sinne tippuisi. Eihän tossa nyt vettä ole kuin metri, mutta kyllä se sen verran haittaa, jos mönkiä sinne tippuu eikä me sitä sieltä pois saa. Että katsotaan miten käy. No komiostahan se känäämä sieltä pomppasi pois. Kyllä me lopulta tietenkin sitten päästiin sieltä pois Marjaniemeen saakka ja olikin jo nälkä, niin Hailuodon halsteri. Se käytiin syömässä maakkaat lohisopat ja saatiin vielä kylmäsavu voileivät sitten kaupan päälle. Ostettiin kyllä sitä tuliakseksi sitten vielä mukaankin. Pöllästä sitten takaisin jäälle etelärantaa myötäille ja täällä olikin sitten jo paljon paremmat olosuhteet, ei ollut niinkään tuulta ja tasainen hyvä jääajella. Sitten pongattiin jäältä merikotka. Laaja merikotka. Kotkat hakee niitä pilkkiöitä jättämiä kaloja. No nyt mennään sitten kohti huikkua ja sieltä sitten epävirallista jäätietä kotia kohti.
Mihiluodon torpalla sitten juotiin hyvät munkkikahvit ja juteltiin reissun jälkipuheet. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon.